Toi kermonen kanaruukku kyllä vaikuttaa aika hyvältä. Mä otan varmaan tuon kinkku pekonin ruukun. Kuulostaa hyvältä. Onkohan se ihan tuoresta lihasta tehty, mitä sä luulet? Luulis. Joo. Se on hauska juttu. Niin. No terve terve. Löytyisikö sieltä meidän listasta mitään maittaa? Joo, tommonen kermonen kanaruukku ja sitten punkkula ja semmonen 12-mininen. Kiitos. Mä voisin vaikka ottaa tän kinkkupekonin ruukun. Ja lasivettä vai? Joo, se on sillä se. Kiitos. Mun mahakuri on hirveellistä. Toivon myös. No niin, Hippola. Hei, tässä on nää teidän tuorettakin tuoremmat gourmet-ruuat. Teille olkaa hyvä. Varmasti maistuu. Tiedätkö mitä tää on?